Tornionlaakson neuvosto? No, Tornionlaakson neuvosto on tämmöinen Ruotsin, Suomen ja Norjan rajakuntien yhdessä omistama etujärjestö. Tornionlaakson neuvosto perustettiin 1987. Kuulostaa vanhalta, mutta siitä on yli 25 vuotta. Ja Ruotsissa oli Tornedalskommunernasförbund ja Suomessa oli Tornionlaakson kuntien toimikunta, jotka yhdistyivät yhdeksi organisaatioksi Tornionlaakson neuvostoksi. Ja 1995, kun Suomi ja Ruotsi liittyi EU:hun, niin silloin tämä yhteistyö sai uutta vauhtia näiden Interreg-ohjelmien suhteen, siis tähän rajayhteistyöhön eri aloilla on sitten löytyy EU-rahoitusta ja silloin on hyvin suuri merkitys meidän alueelle. Ketkä ovat ensisijaisia kohderyhmiänne ja millaisissa tilanteissa Tornionlaakson neuvoston puoleen kannattaa kääntyä? Tornionlaakson neuvosto, niin kuin mä sanoin, on etujärjestö ja toimii kuntien mandaatilla määrätyissä asioissa. Ja nämä kunnat, niitä on 6 Suomen kuntaa, Torniosta Enontekiölle saakka ja sitten Ruotsista Haaparannalta Kirunaan saakka. Meillä on myöskin 3 Norjan kuntaa, jotka on jäseniä. Tornionlaakson neuvoston hallitus ja vuosikokous päättää toimintasuunnitelmasta, sen sisällöstä ja kohderyhmät, tietenkin niin kuin kunnat on tietenkin tärkein kohderyhmä, mutta meillä on sanotaan yhteistyökumppaneita. Meillä on yrittäjäjärjestöt, Lapin yrittäjät, Företagen och Norrbotten, Bedriftsförbundet Norjasta ja myöskin Pohjois-Karjalan rajaneuvonta. Ja me tehdään yhdessä työtä elinkeinoelämän hyväksi juuri tämän rajanylisyyden edistämiseksi ja myöskin sitten rajaesteiden poistamiseksi. Minkälaisten rajaesteiden olet huomannut nousevan tällä alueella yleisimmin esiin? Mentaaliset rajaesteet on ehkä se suurin rajaeste kuitenkin. Sitten on lainsäädännöllisiä esteitä johtuen Suomen, Ruotsin, Norjan säännöstöistä ja niistä seuraa tietenkin rajaesteitä. Ne liittyy yksityisten ihmisten elämään sillä tavalla, esimerkiksi jos on ollut Ruotsissa työssä ja sitten muuttaa Suomeen, mistä tulee eläke, miten sitä verotetaan. Elinkeinoelämän rajaesteet on myöskin. Verotuskysymykset on sellainen, joka aiheuttaa aika paljon hankaluuksia. Millä tavoin Tornionlaakson neuvoston toiminta näkyy täällä toimialueellaan? No se näkyy niissä hankkeissa pääasiallisesti, mitä meidän pöydällä on, jotka kohdistuu kulttuuriin, elinkeinoelämän kehittämiseen, myöskin tämmöisen pohjoismaisen alueellisen yhteistyön edistämiseksi. Tornionlaakson neuvosto kuuluu myöskin tämmöiseen eurooppalaiseen rajayhteistyöjärjestöön AEBR, Association of European Border Regions, joka on juuri raja-alueiden etujärjestö. Siellä on melkein 100 jäsentä ihan Kreikasta Portugaliin ja tänne pohjoiseen saakka. Ja meitä yhdistää juuri tämä rajan läheisyys, tämä rajan arki, joka on hiukan erilainen kuin jos sitä katsoo pääkaupunkiseudulta. Me eletään tässä rajan lähellä ja meillä ei oikeastaan ole tätä rajaa olemassa, vaan muut päätökset ja asiat niin kuin luo tämmöisen rajan. Tietenkin raja on olemassa, mutta me nähdään se positiivisena mahdollisuutena kehittää